keltainen on hei, semmoinen pääsiäisen väri, jota näkee monesti sitten tällä keväällä ja se saa usein meidän mielenkiin aika iloiseksi ja kokeillaan mekin tehdä hei semmoinen pullea aurinko käsillä. Me tehtiin se puna siellä ihan siellä alussa, niin harjoiteltiin niin vähän samalla tavalla, mutta teet vielä pulleammin kädet sinne sivulle. Näin. Sitten me voidaan tehdä vähän auringon säteitä eri suuntiin. Ja sitten me tarvitaan myöskin tähän vähän tämmöiset jamittelupolvet. Vähän hytkyttelet näin, että pääset vauhtiin. Tässä saa ihan vapaalla tyylillä jamitella. Ja sitten meidän keskiosassa laulua käytetään mummokiikkua, joka voidaan tehdä siellä joko niin, että aikuiset menee sinne selinmakuulle ja lapset tulee sinne vatsalle ja siihen säärien päälle ja voi keikutella täällä koko ajan. Taikka sitten niin, että tehdään se hupskeikkaa. Meinaas Nalle lähtee karkuun. Tehdään se näin, että lähdetään yhdessä ja lapsilla voi olla siellä jalkapohjat lattiassa ja ottaa ponnistusvauhtia ja tehdään yhdessä se keikutellen täällä. Pehmeä matto voi olla mukava siellä alla, niin sitten on kiva tehdä. Lähdetään liikkeelle ja lähdetään sieltä pystyasennosta ja vapaalla semmoisella jamittelevalla liikkeellä. Otetaan rennot polvet, lähdetään hyttyttelemään. Sit piirretään iso. Keinutella käsillä ylhäällä. Lähdetään jamittelemaan. Ja samalla hakeudutaanpa sinne hei lattialle. Ja sit lähdetään mummokiikulla liikkeelle. Sieltä ylös. Ja jatketaan keinunöllä. Sitten vapaa jamittelu.